Mun nimi on Matti Yliniemi ja mä oon täällä puuteollisuusalan kouluttaja ammattiopisto Lappiassa. Viime aikoina me on tätä puuteollisuutta siirretty tuonne teollisen puurakentamisen suuntaan ja lähinnä tämän näiden CLT-hankkeiden myötä niin me on niin kuin digitalisoitu tuota meidän tuotantokalustoa aika pitkälle ja ne on yhteydessä sitten näihin meidän suunnittelujärjestelmiin. Data, mitä saadaan näistä ohjelmista, niin se menee suoraan tuotantokoneisiin. Ja sitä me pyritään hyödyntämään teollisen puurakentamisen eri ratkaisuissa. Tehdään komponentteja yrityksille ja aina ei ole kyse puurakentamisesta. Välillä on betonirakentamisen ratkaisuja pohditaan ja hirsirakentamisen ratkaisuja. Kaikkea rakentamiseen liittyviä komponentteja, niiden sisustuskomponentteja tai ulkopaneeleita. Jos nyt lähdetään tämmöisestä elementtituotannosta, niin tietenkin kaikki lähtee sieltä suunnittelusta, että pyritään mahdollisimman pitkälle miettiin kaikki yksityiskohdat rakennuksesta, että miten ne tehdään ja toteutetaan ne sitten paikan päällä. Mielenkiintoisia hankkeita on ollut tässä vuosien varrella. Ja tässä on meidän tuotantoympäristö. Siellä on uusi sormijatkoslinja. Sitten on höylää, CLT-puristinta. Iso teollinen CNC-työstökeskus, jota käytetään elementtien millin tarkkaan työstämiseen. Mahdollisuus on tehdä tämmöisiä tilaelementtejä tai sitten tasoelementtejä rakennuksiin. Tuotantokoneisto on aika nykyaikaista. Me on oltu myös paljon mediassa, että tässä on tehty erinäköisiä tuotteita. Ollaan mukana projekteissa sitten, missä on ruotsalaisia, norjalaisia, tanskalaisia yhteistyökumppaneita. Teollinen puurakentaminen tämän CLT:n myötä, niin se on aika lailla digitalisoitunut. Ja osat, mitä suunnitellaan, niin ne on semmoisia myös käytännössä, että ne on helppo kasata. Lisäksi tämä meidän sormijatkoslinja mahdollistaa uusia ratkaisuja, niin kuin monenkin asiaan, ei pelkästään CLT-tuotantoa. Että tässä viime kesänä muun muassa tehtiin tämmöistä ulkopaneelointia sitten CLT-rakennukseen ja siinä tuli heti mieleen, että miksi näitä paneeleita ei niin kuin määrämittä katkaista etukäteen ja säästää aikaa, raaka-ainetta ja pystytään hyödyntämään pienempiäkin pätkiä sitten tuohon paneelointiin. Yleensä paneelit joudutaan, jos on pitkä rakennus, jatkaa muutenkin siinä seinässä. Yksi asia on tämä moduulirakentaminen, että mahdollisimman pitkälle tehtäisiin kontrolloiduissa olosuhteissa näitä rakennuksen osia, niin se laatutaso paranee. Samoin se työskentelyaika sitten siellä itse rakennustyömaalla on huomattavasti tehokkaampaa ja lyhyempää, että siellä ei aleta pohtia niitä ratkaisuja sitten, että miten tämä tulisi tehdä vaan. Rakennusalahan on pitkään vaivannut semmoinen tuottavuus. Huolimatta kaikista digitaalisista ratkaisuista, niin se rakennusalan tuottavuus ei ole juuri kasvanut. Näillä ratkaisuilla sitten siihenkin varmasti löytyisi tehokkaampia systeemejä. Komponentteja saataisiin nopeasti kasaan ja se rakentaminen sitten vauhdittuu. Näitä ratkaisuja voi soveltaa hyvinkin monessa paikassa. Näissä meidän hankkeissa niin on mietitty uusia ratkaisuja todella moniin kohteisiin. Osa on aika erikoisiakin. Me on oltu mukana isoissa kerrostalokohteissa komponenttivalmistajana. Ja lisäksi on sitten myös pienempiä kohteita, joita on toteutettu. CLT-rakentaminen, niin se on hyvinkin nopeaa. Tuossa on yksi kohde, jota jätettiin Kemiin. Tenniskeskuksen huoltorakennus. Siinä meni puoli päivää, kun ne elementit käytiin pois. Rakennuksen viimeistely sitten tietenkin vie enemmän aikaa. Mutta siinäkin voitaisiin miettiä komponenttivalmistusta pitemmälle. Me tavallaan puretaan se rakennus hyvinkin pieniin yksityiskohtiin. Kattotuotannossa muun muassa, niin
elementtiratkaisut on hyvin tärkeitä, jotta saadaan rakennus sateelta suojaa. Se tuli todettua tänä kesänä hyvinkin konkreettisesti. Teollinen puurakentaminen on tulevaisuutta, että se on huomattu Keski-Euroopan. Samoin Ruotsi ja Norja on lähtenyt kyllä kovaan kiitoon teollisen puurakentamisen ratkaisussa ja siellä haetaan eri mahdollisuuksia. Sormijatkoslinja, mikä meillä on, niin se mahdollistaisi hyvinkin tuommoisen kierrätyspuun käytön, että se on nyt yksi asia, mitä tutkitaan. CLT-levyn kantavat rakenteet tai osa niistä kerroksista, niillä ei ole kantavuuden kannalta niin merkitystä, niin niissä kerroksissa voisi käyttää muun muassa kierrätyspuuta. Että monennäköisiä mahdollisuuksia teollinen tuotantoteknologia antaa sitten myös ekologisen rakentamisen puolesta. Että tuotantotehokkuus ja tuottavuus on näillä teollisilla ratkaisuilla, niin se on se ydinkysymys. Yhteistyötähän me on tehty niin kuin esimerkiksi Tampereen yliopiston kanssa siellä rakentamistekniikan laitoksen, että tehtiin tämmöisiä lohenpyrstöliitoksia ja CLT-levyä tavallaan ilman liimaa. Se on Tampereen yliopiston professorien tämmöinen tutkimusaihe ja siitä on ihan positiivisia tuloksia tullut. Lisäksi on tutkittu viime aikoina erilaisia palkkirakenneratkaisuja, joissa on Tampereen yliopiston mukana ja niissäkin ne on pyytänyt meiltä yhteistyökuvia ja siellähän on sitten tietenkin yritykset takana. Siellä oli tehty suunnitelmia, jotka oli lähetetty Tampereen yliopistoon ja siellä professorit kävi läpi ja sitten ne suunnitelmat tuli tänne meille ja meidän pitää miettiä niitä tuotantoratkaisuja sitten. Niihin nyt tehdään palotestejä ja kaiken näköisiä tutkimuksia sitten, mitä niistä pystytään hyödyntämään sitten. Siinäkin taustalla on se, että päästäisiin irti kemiallisista liimoista, joissa on aina vähän semmoisia ympäristön kannalta ikäviä piirteitä. Meillähän nämä pienyrittäjät käyttää lähes joka viikko, soittaa joku yrittäjä, että saako käydä höyläämässä tai hiomassa tai yrittäjät saa sen koneen käytön niin kuin peruskoulutukseen ja yleensä tietenkin CNC-työstöhommat ja nuo, niin ne on vähän monimutkaisempia, niin sinne pitää olla aina opettaja mukana sitten. Samoin niin kuin CLT-puristimen käyttö, niin se on sormijatkoslinjasta nyt puhumattakaan. Että meillä on kaikista laitteista on niin kuin suora VPN-yhteys sitten niin kuin koneenvalmistajia ja sitä kautta on tapahtunut myös laitteiden kehitystyötä. Että muun muassa tämä puristimen valmistaja, niin siitä on tullut ihan maailmanlaajuinen tuote, jota on myyty sitten ympäri maailmaa. Ja siinä on myös tapahtunut koko ajan teknistä kehitystä. Samoin liimat kehittyy kovaa vauhtia. Että vasta tuli kysely liimanvalmistajalta, että onko meidän laitteistolla mahdollisuus jatkaa 300 millistä tai jopa 200 millisiä kappaleita, että ne pääsisi testaamaan itse ominaisia. Lisäksi meillä on oppisopimuskoulutusta menossa niin kuin muun muassa Vaaranpalkille, mikä on kovasti investoinut viime aikoina painomattomaan hirteen ja siellä on erityyppinen sormijatkoslinja, mutta silti löytyy paljon semmoisia yhteisiä piirteitä, että meillähän on mennyt opiskelijoilta sitten sinne töihin. Että aika tiivistä meillä on tuo yritysten välinen yhteistyö. Kaikissa näissä teollisen puurakentamisen ratkaisuissa ja ideoinneissa ja rakentamiseen liittyvissä asioissa niin voi olla meihin yhteydessä. Me mielellään otetaan asioita pohdittavaksi ja kehiteltäväksi eteenpäin.